No hyvä, ne kakkaa nyt kaikki tänne ulos. Eikä sisälle. Vielä rupeaa paskalle yksi. No aivan loistavaa. Yksi on pissalla. Katepyllari kävi vähän pissalla. Sitten älkääs nyt tulko mun tykö, kun mä voin kuvaa. Menkääs iskälle. Menkääs vaikka tonne iskälle. Noi vääntää toho. Sininen tyttö. Keltainen tyttö. Se teki jo eilen. Huuteles vähän niitä sinne, niin mä saan kuvaa. Penni. No just. Huuda vähän näitä kahtakin. Penni. Sininen on siinä komeena. Musta ja vihreä on vähän jälkijunassa. Mes vihreä tonne iskällemme. Huuda vaan. Penni. Tuolla on iskä. Onks iskällemme? Iskälle. Ai sä oot vaan mun tykönä. No joo. Hän on siinä vaan. Joo. No mitä? Onko hirveän kylmä, onko? Mennään sisälle ihan kohta, kun te kävitte melkein kaikki kakallakin jo. Hyvä. No joo. Kuka se sinä olet? Mustis. No joo. Noniin. Mennään sisään.